Maria Guzzenina Richardson ja Päivi Räsänen menivät kauppaan. Ja siihen se hauskuus sitten loppuikin. Siellä 4, keskiolut. Jos olutta nyt laimennetaan 1,2%, niin kohtuuden nimissä Päivi Räsästä pitää laimentaa saman verran. 1,2% laimeampana Päivi Räsänen olisi valmis ottamaan minuutin rennosti ja katsomaan, kun Jani Toivola suutelee. Raikas näkökulma. Mari, sinuahan on kritisoitu siitä, että keskityt alapääpoliittisiin asioihin. Miten vastaat kritiikkiin? Joo, se on mun mielestä kans aivan pöyristyttävää. Siis enhän mä näitä aiheita keksi, että näähän tulee, nämä aiheet liikkuvat ajassa. En voi ymmärtää, että miten kaikki linkittyy aina seksiin. Et esimerkiksi tämä kaljanlaimennushässäkkä, että miksei puhuta siitä asiasta, vaan ollaan heti vaatimassa, että kaikkien pitää siirtyä kakkoseen. Että kakkoseen. Että koko Suomen kansan pitäisi seurata Ruotsin mallia ja siirtyä kakkoseen. Kun ei kaikki tykkää siitä. Jotenkin mielestä se voi tuntua ihan luonnottomalta. Vieraileva asiantuntijamme, trendsetter ja mielipideasentaja Tuomas Kyrö, sinä olet kirjoittanut kirjan Jeniksistä. Mitä mieltä sinä olet tästä olutkeskustelusta? Vastaan proosarunolla. Ennen kiusallisiin hiljaisuuksiin juotiin kahvia, nyt keskikaljaa. 8 vuoden mykkyyden jälkeen mentiin naimisiin. Raivattiin suo, perustettiin perhe, juotiin kahvit. Sitten sotaan. Nyt 8 minuutin sekoilun jälkeen mennään sänkyyn, syödään katumuspillerit, juodaan keskikaljaa. Ennen 36-vuotias menehtyi reumaan ja keuhkopöhöön. Nyt 36-vuotias muuttaa pois kotoa, juo keppanaa, opiskelee taideaineita, juo keppanaa. Vaihtaa pääainetta, masentuu, juo keppanaa. Vaihtaa seurustelukumppania, juo keppanaa. Vaihtaa sukupuolta. Juo siideri. Kiitos Tuomas. Entä te muut? Pelkääköhän Päivi Räsänen sitä, että kun miehet juo kaljaa, ne alkaa halailla toisiaan. Niin kuin esimerkiksi jääkiekko-ottelussa miehet kähmii toisiaan. No kyllähän mäkin nyt en halaile miehiä, mutta ei siinä ole kysymys mistään homostelusta, vaan siinä on kysymys vaan pelkästään mun orastavasta alkoholismistani. Raamatustahan löytyy hieno opetus myös viinistä. Siellä lukee, että se kansa, joka viiniä rakastaa, se viininsä päivittäistavarakaupasta ostakoon.